Joo, sunnuntai-ilto siellä, katsellaan finaalia. Turnaksen paras peli kyllä ylivoimasti tähän mennessä, että hyvä jääkiekko. Itse toivon, että Kanada voittaisi tämän nyt. Kanada johtaa jo 1-0, mutta kyllä minä Kanadalle nyt toivon tämän, että Venäjä on voittanut näitä mestaruuksia jo ihan tarpeeksi. Niin toivotaan Kanadalle pystiä. Siellähän se potilas on. Onne Bruunolla. Bruunolla antibiootit on ollut pureema ja pallit parantumma, niin en minä ennen häkkyreitä pitänyt sen piässä ees, että se on se iho jo sen verran parantunut siitä, eikä se ole kyllä nuolukkaan. Eikä se ole ennen nuolukkaan niitä palleja, kun ne ei ole ennen ärtynyt, niin niin ei tarvii pitää häkkyreitä ennen, niin. Onko kellekään muulla tämmöstä vaivaa tullut kuin nussi, niin mulla on tullut, että polviin tämmöset niinku se palla niinku iho. Kun nussi, niin ne niinku polvet hinkkoo sitä patjoa vasta joten, niin tuosta on, siinä on kulunut, siinä on tuommoinen rahkama tullut, se aina vereslihalle kuluu ja toisessa polvessa on, tuossa ei ole niin pahaa, mutta pikkusen on tuostakin kulunut. Näin ne meni tuossa. Varmaan joillain muillakin on tämmönen tullut, mutta minä en tiedä mikä joten, niin ne polvet hinkkoo patjoa kun nussi. Saatana. Niin, papallakin on rahkas, mutta papalla on polovisäne. Polovi on tullut kun nussitti yöllä, saatana. Näytän nyt, pitääkö minä laita rasvua näihin Bruunon palloihin. Ensin laitetaan vähän napsuja tuosta. Sitten otetaan rasvua ja noin pyykästetään pallon. Noin rasvattaa Bruunon pallit. Ei huomaa mitään, kun syyessä vähän hipaassa on rasvua palloihin. Näin. Joo, sehän on maanantai. Maanantai-iltapäivä. No kello on. Onhan tuo kello jo nyt 3:30. Tää lähtee käymään jumpalla. Lähtee jumpalla tuossa käymään ja näin nikkästi. Joo, lähettäväs hipsimään kotiin päin ja vettä se tuntuu vaan sateilevaa, että sua nähdään milloin ne kunnon luistelukelit alkaa. Eihän se kesällä, kyllähän minä kesällä luistelen monesti vaikka sattaa vettäkin, että ei se kesällä haettu, kun se ilma on sen verran lämpimämpi. Nyt tuntuu aika viileä silti tuo ilma oleva, että pyörälläkin ajia, niin käsiin tuntuu kylmyys, että eilen oli tosiaan kaikki äkeen finaali ja kyllä otti Venäjä niin paljon turppaa, että tukka lähti piästä. Ihan oikein kyllä meni, että se Venäjä tarvii nyt mitään ennen. Kanadakin on 8 vuotta sitten viimeis voittanut, niin kyllä se oikein se osoitte sen meni. Ja eikä tuolle Kanadalle olisi kukaan mahtanut mitään, ollut niin hirveä joukkue. Oli kyllä niin hirveä, että ei herra jumala. Arsa on siihen oikein reagoinut mitenkään siihen maailmanmestaruutta, että siellä ei niin arvosteta sitä noita MM-juttuja, että onhan se vähän semmonen se MM-turnasta, eihän siellä pelillä ole kaikki parhaat, että se nyt on vähän semmonen jokavuotinen turnaus. Että olympialaiset on sitten asia erikseen. Kyllä minä itsekin, jos minä niin nämä Suomen mitalit laitan niin järjestykseen, niin kyllä minä olympiahoppeen ja World Cup hoppeen pistän MM-kulla eilen. Että olympialaisissa kuitenkin ja sitten World Cupissa, niin siellä pelloo kaikki. Että siellä pelloo kaikki parhaat pelloajat. Maailman parhaat, että ja World Cuphan pelottaa seuraavan kerran 2016.
Ja olympialaiset on 2018. No niin, sehän on tiistai aamua tiellä ja tiellä se Black Merchant on. Liettula! Lie sillä joku kiima aika tulla pruunalla perkille. Se lääkärikin kahtoi silloin, kun ne lääkärissä munapystyssä oli, niin sanoi, että on niin ärtyneen näköinen tuo muna, mulukkukki tulla kohdalla, niin niin punaisena hehku se mulukku sillä ulkona, niin varmaan joku kiima aika. Ja sitten sitten kun olisi yksi nainen tuossa käymässä, niin minä kun naan sitä, niin Bruno oli sen pikkuhousut oli varastanut sitä akaltia, ja ne löytyi keittiöstä olivat ne semmoisella pikkukierrellä, että minä en tiedä, onko sillä suu syönytkö se, niitä, mitä se on tehnyt. Voi hyvä isä sinun kanssa. Ihmispillun hajustakin, kun sinä kiihotut, saatana. Minä, että sinä vain koirien pillusta tykkäät, niin kyllä se taittaa saatana ihan kuule minusta kun alkaa tuntumaan, että se kyllä ihan ihmispillun hajunni älyvää tämä koira. Tuntuu niin olevan aina ilipeissä. Silloin kerranhan se syö siltä akaa housusta, niin kuin menkat ollut akalla, niin vittu naip akko, niin sieltä pikkuhoususta oli sen menkkan vaivan saatana ottanut ja syönyt ja palautellut pitkin asuntoa. Hyvä isä saatana. Voi sinua kuule. Sen tuossa huomasi tuossa niin ihmisen uteliaisuuden. Olen tuossa yksi kerta tulossa yhden akan kanssa tänne kotiin. Ja minä huomasin, kun siinä niin Aato ajaa. Yksi Aato ajoi siitä ja Aato niin hittasti ajoi, niin kohtahan se kurvas sieltä noin ja kohta tuli ja siihen ajoi viereen ja sieltä huuetti tämä pottukoira ja otetaan selfie ja minä sitten sanoin, että ei tässä nyt joo selfieitä ottaa, mutta tässä ollaan menossa tekemään ihan muita asioita nyt, niin ja mihinkä sitä ollaan menossa, niin voi hyvä is. Ohoi. Selvästi, että tämä nyt on islam, niin siinä oli kato ihan puhtaasti niin uteellisuudesta, piti tulla lähelle kahtomaan, että kuka se on ja kenen kanssa minä kulen ja voi vittu, minä sanon tuossa. Kuvitellaanko tässä nyt, että minä joka asiassa jää tuonne seurustelemaan ja perkele, että minä sanaimman ja ottaa akko ja ajattelet siinä koko ajan, että mistä asennosta sinä nuussit sitä, niin siihen sitten tullut jotkut pärisemmän, niin onko tässä nyt joillain kuvitelma, että joo, tulee vittu, tulkee mukaan. Mennään vittu, minä ruppeen nussimaan. Laitetteko sulle pyörimään tämän Harry Potterin ja viisasten kiviä? Hoi, vittu, pari apinata hommattan tänne ja teillä on vittu sirkus, saatana. Vaikka minä olen 2 vuotta tehnyt tätä juttua, että minä niin kuin tänäkään päivänä minä en tajua sitä. Mulla ei järki niin kuin sitä vaan ymmärrä sitä, että sinähän tiedät videota vittu netti, niin tämmöstä on. Minä en niinku tajua sitä vittu. Turha paka minä näytän selitän, kun se on joellain vittu se ding dong. Blackout!